joku noita ei saa välittää. Tai niitä sun merkkejä. Joo moi. Tänään me pelataan mun siskon kanssa Minecraftia. Joo. Älkää sitten välittäkö noista kahdesta merkistä, kato kun ne on meidän vanhasta maassa tullut. Menemme tänne. Mennään tänne. Täällä on Ruined Portal. Missä? Täällä. Ok. Sulla lehmiä. Jos mietitte miksi mun kanavan nimi on vaihtunut, niin halusin vaihtaa sitä vähän eremmäksi. No niin. Sä menit jo sinne. Niin meninkin. Mitä siitä? Mä kerron. Talo. Jotain. Mä annan sulle siinä tästä jotain. Joo. Mä annan sulle... Ei Bro. Ja sitten mä annan ton. Ja sitten otat tosta yksi tollanen. Hei, mä en tarvii kahta. No sait 2. No, mending ja unbreaking. Mulla on itellä Fortuna ja Mending. No ne voi yhdistää sitten. Mennään hakemaan vähän puuta. Pala. Mitä? Mä sanoin pala. Koska mä halusin tappaa ton lampaan. Mennäänkö tuonne talvialueelle? Meillä ei ole yhtään tavaroita edelleenkään. Kerätään ekana nahkahasaappaat. Tee sänkitavarat. Ota tapa lampaita. Ok. Mulla on 1 lammasvilla ja... Mulla on 3. Mitä ihmettä? Miksi täällä on tällainen possu? Aina uusia. Pistäkö se crafting tablin takas? Joo. Mä käyn tappaa meille sillä, että me saadaan nahkasaappaat. Kerro. Mä käyn nopeeta hakkeen meille kiveä. Joo. Tässä on luola. Tänne luolaa. En tule. Ei, älä tukkaa sittenkö. Toi hyvä luola. Vihdoin sä löysit kiveä. Onko siis hakkaamassa kiveä? Yhden nahan, niin me saadaan molemmille. Nyt tää jatkuu, kato kun mä mietin, että et varmaan halua katsoa, kun me tässä kerätään materiaaleja. No, me saadaan nyt molemmat nahkasaappaat. Tuokko ne mulle? Oota. Kohta tulee kai yö. Mä kerron nopeasti se sprucia. Kohta tulee kai yö. Mulla ei ole lammasta. Mitä ei oo? Mä tarvii 1 lampaa vielä. Mulla on 9. Villaa. Mulla on 10 villaa. Täällä Mulla on aika paljon ruokaa sitten. Ok. Minne me tehtäis talo? No ei mennäkään tänne. Miksi? Tää olisi ihan hyvä paikka. Ei. Ei ainakaan sinne vuoren päälle kyllä. Joo, ei sinne. No ei tuu tänne nyt, niin mä teen meille sängyn. Musta sen pitäis olla jossain, varmaan jossain ei vuoressa, kun
Tuolla joen vieressä. Ai haluat asua? Niin. No ei. Okei, haluatko mä tehdä sulle sängyn? Tai vaan. Joo, koska mulla nyt riittää. Mä kaan, mä tipun tänne mun reikää. No niin, meillä on sängyt. Tuu sit nukkuu tänne. Kohta. Joo. Luun. Mä pistän respawn potissa. Mut se ei mitään haittaa, jos me kuollaan, niin me kuollaan. Niin. Ei oo tuloa kyllä enää takas. Tuotetaan yhtä kanaa täällä. Oh, nyt meni... Mennään nukkumaan, meni mun kirves rikki. Mä käyn. Mennään nukkumaan. Miksi sä heidät tohon noin haku? Se on puuhakku, mulla on kivihakkuja. Hei, laita toi... Tee toi... uuni. Miksi minä? No koska sulla on kiveä. Tossa. Onko sulla sitä mitä? Mitä? Joo, toikin käy. Mietit sitä puuta. Ei lankkua, vaan On puuta. mulla sprussia vähän. No laita se tonne noin. Tehdään kivihiiltä. Ei kun puuhiiltä. Onko lähteä no- vähän katsomaan paikkaa, mihin Ei rakennusta? tehdä, koska lähdetään nyt täältä pois. Mennään tonne tonne talvialueelle. Minne mennään? Miksi? Siksi. Eikä täällä muutenkaan oo Pua. Eikä täällä muutenkaan sitä powder snowia. Eikö viime olekaan muuten? Mä katsoin, että toi näytti alusta, että karjasta näytti, että se olisi. Miksi me sinne? Ota hiiltä. Tuu säkin tänne. Siinä se ylhäällä. Me menen tähän toiseen luolaan. Sitten olisit kysynyt jossain vaiheessa, että mikä versiota me pelataan, niin pelataan Javaa. Joo. Vaikka mulla ei löydy mitään täältä luolasta. Joo, ota hiiltä paljon. Tää oli vähän huono idea. No, No, okei, me jatketaan nyt matkaa. Tuu tänne päin. en vielä. Nyt kone pitää sellaista ääntä, että ehkä mä pistän noita shaderit vielä vähän pienemmällä. Missä sä oot? Tuu sitä luolasta ylös. Joo, mä oon tulossa. Tuu tästä jutusta yli tänne. Joo, mä tein tähän tämmöiset portaat. En täällä mitään portaita oo. No siinä yhdessä kohtaa on.
Tästä yhdessä kohtaa alkaa portaat. Tää on yllättävän iso tämä jääbiome. Niin onkin. Oho. Ootako, mitä noi Täällä punaiset jutut on? Ei mä näe mitään punaisia. Täälläpä Oot ei, mennäpä tänne päin. täälläpä ei, Mennäpä ole, tänne päin. täälläpä ei ole lehmiä ainakin. Joo, emme tarvita lehmiä. Tuu me saadaan sit nahkaa. No Ei, joo, ei tää on lehmä. Niin ei ookaan. Mennäänpä tänne. Joo, sinne niin. Se on creeper jossa. Se on maalla. Hyvä. Mulla oli yksi ruoka vielä. Hei, tuolla on kylä. Tuolla on kylä. Missä? Tuolla. Täällä. Toi Ai minimappi kyllä paljon auttaa. Mm. Joo, siis meillä olisi käytössä tuossa meidän maassa minimappi ja shaderit. Ja toi siis minimappi, se on hyvä oikeesti. Tuossa on iglu. Missä? Ehkä. Onko se iglu vai onko Ei, se no semmonen on kyläläisen talo? Ne on kyllä näitä ikkuloja. Ah. Paitsi ehkä tämä. Ei, nämä ei oo kyllä meidän ikkuloja. Mm. Nää ei oo kyllä ikkuloja nähnytkään. Mä otan mulle sänkyä mukaan. Mihin sä tarvit sänkyä mukaan? Mulla on sulla sänky. Mulla on näitä pikkusia lamppuja täältä. Ai mitä? Soihtuja. Eiku lanterneja. Joo. Mä otan kello. Ei. Miksi mä soitin sitä kelloa, kun kaikki juoksee täällä ohi? En mä ottanut sitä. Mä löysin 3 empty mappia sieltä. Kimmitään! Ai missä? Sori kyläläinen, en todellakaan pelin sun porkkanut. Okei, mä nyt täällä Ei, vähän täällä ois punainen. Ja mä laitoin sinne just. Mä otan sinisen sängyn. Häh, oikeesti? Siinä varo. Mä laitoin tähän taloista meille ruokaa tekeytymään. Pitäisikö yrittää tappaa toi aurinkoinen? Ei, se tappaa meitä. Meikä lähtee menee jo. Ei vielä. Mä lähden katsomaan tätä pikku kohtaa tässä, jos tää olisi hyvä paikka tehdä. Kyllä, ei kun talo. Siinä täällä on koiria. Joo, mä tiedän. Tuu käymään tässä. Tässä olisi musta hyvä paikka tehdä talo. Mä tuun kattoo. No tähän vois mahtua talo. Mihin sä ajattelit? Älä jatka peliä vielä.